Ei täällä kauheita ryysistä ole. Ei, mutta oli tuossa tuo linjauskin. Niin. Aivan. Tässä on vaskolirännit. Onko mitä nää? Kultarannit. Niin, kultaranneja. On kyllä tänne johonkin. Tämä on vanha rautatieopasta. Tämä on semmonen, missä on ollut lyhty sisällä. Joo. Korpelanmäessä on jossain tämmönen siellä yläkerrassa. Ai. Jossain siellä ulkorakennuksen ylhäällä pitäisi olla tämmönen jossain. Ei katsoa lähtenyt. Tää on hieno. Onks tää niinku auki? Ei. Ravintola vau. Koiraparkit ja... Täällä on joku setä vaskoolin kanssa täällä. Tosi hienoja rakennuksia. Oh. Tässä on niinku tehty semmonen niinku kulta, vanha ajan kulta. Joo. Keväksi tehty. Oh. Mennäänpä katsomaan, mitä täällä on. Kyllä. Kultahan Kapakan arkeologiset kaivaukset on tässä, mitä sieltä on löytynyt. Aivan. Lunta ja sirpaleita ja naulu. Täällä on Vaulon postitien merkkipaalu tuossa.
Ilmeisesti. Se on vähän isompi ööl, joo. Oh. Ja on kompastunut. Siinähän se on. Oho, mikä tää nyt 72 kiloa. mikä tää nyt rupes näin? Mulla meni ihan sekaisin. Siellä. 72 kiloinen jööti. Sitten on Ja kopiot pöllitty. Kultakoru. Ei oo enää. Se on hävinnyt. Vaikka se on ollut ihan. Tää on niinku Tsekin maasta tää. Tämä. Ja tää on Italiasta. Tänä kohtaa. Niin. Italialaista kullankaivuutekniikkaa. Aika lailla samanlaista kaikennäköistä ränniä ja viritystä. Ja äijät on vähän erillään varustautunut. Ensin Ranska ja sitten Englanti. Kopiokultahipustoja. Onks tää niinku nyt sitten englantilaisia? Oh, Ne on ollut tän näköisiä kaifareita sitten ne englannin miehet. kyllä. Joo. Tuolla. Nehän on ihan niinku kopioita noista juosta. Joo, se varmaan vähän ollut erilaista se muoti silloin. Kullankaivajillakin. Tää on sitten Unkari. Unkarissa on. Joo. Tämmöisiä heinämajoja. Siellä saattaa tuommoisessa heinämajassa tarjota. Täällä ei. Siinä on laavu. Mallia Unkari. Siinä oli yksi sitten Australialaista. Oli. Eikö tää ollut Austria. Itävalta? Itävalta kun tää oli. Niin, eli Austria. Onko se sama? Niin. Oh. Austria, Itävalta. Niin. Niillä ei paljon vehkeitä. Kultajuttua se varmaan semmoinen. Millä ne menee kullankaikuun. Tää on Kolumbia. Niillähän on näitä tämmöisiä kaikkea. Joo, siellä raha puhuu ja ihmishenki ei maksa yhtään mitään. Ainakaan ennen. En tiedä nykyään, mutta ennen ainakin. Eikö siellä ollut vähän raakaa toimintaa joskus? Täällä on kato nämä Inkat ja Perut ja siellähän on ollut niitä kaupunkeja, mitkä on paljon, siis paljon tehtiin kullasta asioita. Kalifornia eli USA. Amerikkalaiset on vetänyt jo ennen Jumalan Kristuksen syntymistä, niin niillä on ollut jo Atlas koko porakonissa. Tällä vielä ne on päästänyt reikää kallioon. Joo, ja niillä on varmaan ollut aniittiakin silloin jo. Vois sanoa melkein, että päivä pilalla. Joo, eikös niillä just sitä Afrikassa. afrikkalaista kullankaivua.
niiden kämppää. Kun nämä keihäänkäikki. Kuinka ne on sieltä erotettu? Ei ole kovia vaan onko tää vähän Ne semmoinen on varmaan kuule petoja varten kuule. aitatolppia, ettei leijonat hyökkää kimppuun. Tässä on sitten se kuuluisa savimaja. Joo. Tämmöisessä ne on asunut afrikkalaiset kullankaivajat. Tuossa on sulatusuuni. Joo, siinä on sarvet. palake. Kato tuossa, mistä on pumpattu, kato saatu Tulla kun se on kuumaksi niin. Pystyt sulattamaan Aivan. Siellä on vanha suomalainen markki. Aika paljon on naisia kullankaivajana. Tämä on se kullankaivaja. Jaa, se on Täytetty. perskele. Siellä on, Silloin on aika hyvin mennyt, kun joo, siellä on yksi vanha suomalainen markki. Silloin on mennyt hyvin, kun se on löytänyt ihan rahaa sieltä. Niin on. Ei ole tarvinnut sitä kultaa kuluttaa. Sinne on viskelty kyllä ihan. Onko joku niin kuin mennyt kaivamaan, että ne niin kuin on heittänyt sinne, että ne sais kultakuumeet siellä Kanadassa silloin aivan. Niin onko tää sitä nyt sitten, että kun kausi on pilalla, kun rattaat lähtee pois paikaltaan. Tela hyppää kaivinkoneesta pois, niin koko kausi on pilalla. Onko tää sitä porukkaa? On. Tää oli varmaan sitten jotain Jaapania tämä osasto tehdä. Joo. Tämä on Kiina. Indonesia. Brasilia. Lainaa tästä rekvisiittaa kuvaa itsesi kullankaivaja Björklundin kanssa. Sen tunkas, kun meillä istuu tuohon. Eihän tää se ole se sama, eikä. Mikä se oli siellä, missä me käytiin, minkäkinen mies?
tyhjä oja. Täytyy lähteä katselemaan Uusvaltaisesta. Onko Björklund samaa mieltä? Björklund on ihan samaa mieltä, että ei tänne voi jäädä. Pois vaan. Pompi ametisti täällä. Joo. Meillä on se ametistikaivos käymättä. Niin on. Sekin on jossain vaiheessa, me mennään kyllä sielläkin käymään. Joskus. Se oli sitten niinku siinä se kierros. Ulkomaankierros. Ulkomaankierros. Olihan siellä suomalaisia. Niin oli.